noin, sit ollaan Puankaolla. Perjantai-ilta, kello on varttiili 9, lähdetään katsoa mitä kaikki tää niinku tapahtuu tänä päivällä. Just mennään tästä Pete Nordic Barin ohitte. Siellä oli porukkaa ihan kivasti. Petellä on ollut joka ilta, kun tuosta kävelykkänyt lenkillä, niin porukkaa tosi hyvin. Joo, tehdään sellainen video, mennään tää Puankaa tonne Freetownille asti ja sit sieltä mennään sitä, mikä Soiskausi nyt oli, niin sitä alas ja sit käydään katsomassa Soi 7, Soi 8 ainakin ja ehkä sit vielä Koltoist 1 ja 2 tai varmaan ensin 2, Soi Koltoist 2 ja sit 1. Joo, se kun täytyy sanoa, että kyllä yllätti tosi positiivisesti, että täällä on näin paljon porukkaa, vaikka ollaan syyskuuta mennään vasta, niin täällä on niin kuin todella hyvin sakki. Ei jos niin kuin ikinä uskonut. Ja ihan länkkäri, ettei niin kuin mun mielestä kiinalaisia ei oikeastaan. Nythän niillä jotain tulee viisumivapauksiinkin. Mitenköhän mahtaa taas käydä sitten, kun alkaa sesonkin aika, niin tää voi olla sitten, täällä on hiukkasen paljon niitä lipun peräskävelijöitä kuin silloin entisinä aikoina, varsinkin jossain Walking Streetillä. No sinne nyt ei kauheasti mitään asiaa ole muutenkaan. No pääsisikö tästä ohitte tästä välistä? Joo. Joo, sitten olisi tää Soi Lenkeen risteys. Joku sanoi, että täällä on pieni ruuhka. Mun mielestä nyt ei ole. Se ruuhkahan alkaa vasta niin kuin tästä yleensä. Mennään ohitte vaan, kun kerran. Täällä just sen verran tilaa on, että tästä. No taksit kun toppaa, niin siihen tulee aina sitten semmoinen niin kuin pysäys hetkeksi aikaa. Jaha, täällä on villarillakin joku. Tos ihan tarvitsisi itsekin tommonen varmaan hommata. No. Tässä on nämä parit baarit vastakkain, kun soittavat kilpaa toisiaan kumoa. Soi Haneenkulma oli siis. Olis Rock Factory oikealla. Siellähän rockit soi. Sitten ollaan Freetownin kulmilla. Sinne vaan väliin, kun kerran taksit täällä seisoo. Ei mitään ruuhkaa, mutta vähän tämmöstä tukkosta on. No taksikuskilla on 3 kyydissä ja no, ei siinä mitään ihmeellistä. Joo, ajetaan tosta Freetownin tosta vasemmalle, käydään sen Jukan siellä lipunparin kohdalla vähän kattoo. Vähän päästä eteenpäin vielä niin pasuri. Joo, tää on niinku eka skootterivideo sit, mitä täältä tulee. Näitähän on tilattu, porukka on tilannut, että mennään ajelemaan sen skootterin kanssa sinne. He haluu nähdä paikkoja. Nyt sit ajellaan tää vähän. Joo, sit kurvataan tänne. Täytyy tulla myöhemmin katsomaan. Siinä on uusi kyltti muuten tuossa ylhäällä. Freetown Pattaya toi ylhäällä. Hieno kyltti. Mm.
tarvi yksin olla, ei. Ja vielä on aika alkuilta ja no, täällähän alkuilta koko ajamissa. Meikäläinen menee yleensä puoleen aikaan nukkuun, niin... Joo, sit mennään tosta tuonne Kakkoskadulle. Soiskao. Jos mä oikein muistan. Joo, tossa on toi hotellikin tää toi. Skow Beach Hotellin, sen mukaan on tää nimikin. Olisikos tää nyt sit soi muuten niinku soi 11 vai 9 etu. Joo, täällä on heti tota vähemmän meteliä, mut porukka on täälläkin. Joo, tulee taas vähän pitkä video, että koittakaa jaksa katsoa. Tätä vasta kelailla eteenpäin, nyt mennään sitten. Mennään soi 7 alas ja sitten tullaan soi 8 ylös. Ja... Katsotaan mihin sitten mennään. Aletaan olemaan tossa Central Festivalin kolmilta. Tässä on oikealla tämä Night Bazaari. Joo, ilma on ollut hieno ja tämäkin viikko niin on ollut tosi mukavaa keliä. Tässä on kyllä satanut eilenkin illalla satoa, se on ihan pientä tipotteli pitkä aikaa. Ja aamulla ei kyllä satanut, eikä tänään päivällä ole tullut tippaakaan ainakaan niissä paikoissa, missä mä olen nyt ollut jompparilla ja täällä. Kyllä on ollut niin kuin kelitkin ihan, voi sanoa, että ihan huippuu. 30 näyttää mittaria, jossa lukee niin 32 ja tuntuu kuin 42. Ja kosteutta on paljon. Ihan kiva virkistävä tuuli ollut koko ajan, ei niin kuin mitenkään hiostavaa siltä. Normaali Taimaan keliä. Tästähän yleensä sitten vähän niin kuin jouluaikaa vähän viilenee. Joulukuu ehkä olisi paras kuukausi tulla tänne, jos 7 kertoja tulee. Niin. Joo. Siinä oli muuten, sitten soi 7, mennä pitkäksi, mutta sitten ei mennytkään. Aina innostuu, kattelee kaikki. No niin, täällä taas menee. Meno on. Tässäkin on näitä hotelleja. Mikä toi tossa oikealla oli. Nää oli pitkä aika oli kiinni, mutta tänne on nyt aukentunut taas. Avattu uudestaan. Uudestaan näitä paikkoja. Ja... Tämähän tämä nyt, mikä tulee vastaan, tämä baarialue, niin tämähän on kokonaan uusittu silloin viime talvelle jo tätä rempattiin täällä. Se on Leg Barikin on toi. Ei taida leggi itse näkyy tuo. Ei näin. Asustekauppias ajaa vasta väärään suuntaan. Kissa meinasi jäädä alle. Joo. 22. päivä syyskuuta. Eiköhän tämä meno tästä vaan niin kuin sit lisäänyt. Tästä vedetään. Tai oikealle pääsekään. Vasuria. Mennä 8 ylös. Tämä on tässä ihan vieressä. Sitten täytyy miettiä mitä sitten tehdään. Tässä on 8. Soi 8. Taas mitä täällä on? Äsken baareissa porukka. Ihan hyvin. Si-
siinä on Sailor Restaurantti. Siellä on hyvät sapuskat ja on siellä nyttenkin porukkaa ihan. Näyttäis olevan ihan. Solistikin on ja porukkaa on. Sailori ottanutkin näköjään ton tilan ton, mikä oli toi Monna-baari, niin näkyykään ne käyttöön. Monna-baari muutti tonne Fuakaolle, mutta en oo sielläkään vielä käynyt Monnaa morjesta, täytyy sielläkin käydä. Tästä kerkii. Olihan tuo vilkkukin jäänyt tuossa kaikessa innostuksessa pois päältä. Taidettiinkohan mennä jo hilepaari ohi? Taidettiin muuten mennä. Tekki on. Ei kun tässä on hilepaari. Joo, oli sielläkin joku ihminen. Aika hiljaisen näyttää. Ja tässä on Black Horse, ei Black Horse ollutkaan, no hetkinen, mikäs toki? No, en muista. Kuopion mies muistaa, kun se on ollut siellä. Artsi Kuopiosta muistaa. Joo, nyt täytyy lähteä tonne päin, kun täällä on tota yksisuuntainen katu. Vedetään kakkoskatua ja taas ollaan samaa kadulla tavallaan kuin tultiinkin tuolta. Jos tykkäätte kelata, niin vähän video eteenpäin, niin sitten mä menen seuraavaksi 13.2. Näin tuota rantakatu sinne. Second Road. Vihreät valot palaa, että tuot pääsis kääntymään jopa. Tässähän mä sain sakot, kun mä käänsin täältä vasemmalle. Tässä valossa ei saa kääntää vasemmalle silloin, kun tuo palaa punaisen. Joo! Tää olisi sitten sitä Klangi. Central Pattaya Road. Pattaya Klang. Ei kun vasuri. Tässä on just se rantas, jossa on kaikki tapahtumia, juhlia. Haluan ihan mitä vaan. Tuota, onkohan poliisikopilla ketään? Tänään on muuten näytetty ajokortti jo kerran. Kansainvälinen ajokortti. Kun meni jompparille, niin siinä kolmoskadun sillalla, missä tullaan niinku Taprajaa ylös, niin ei Taprajaa, kun joo, Taprajaa ylös just. Siellä oli poliisit, ja ei ne kaikkiin topannut, mutta putki ne pysäytti. Suomi on hiljainen, mutta tossa oli parturissa kävi tässä, niin silloinkin oli vielä aurinkolaskuaikaa, niin olikin tosi ihan aurinkolasku, niin aika hyvin oli porukka. Five Star oli siinä vasemmalla, ihan vanhimpia pattaja-baareja. Ja tämähän on tätä vanhaa muutamia paikkoja. Tässäkin Tahitian Queen on ihan vanhinta. Olisiko se ollut 72 tai 74 toi yökerho perustettu? Oli just siinä vasemmalla. Sitten täältä on mennyt kiinni Tahutters. Se oli tässä näin, mutta ei ole nyt enää. En tiedä mitä. Mitä sitten tapahtui, että suljettiin Huttersi? Jotain ilmeisesti ollut, että
olisi tarvinnut jonkun vuokran tai jotain tehdä ja se ei tehnyt. Ja... No niin, mä menin siitä koltoiskakkosesta ohi. No ei se mitään, vedetään rantakatu päähän. Mä oon näköjään niin innossa, ettei huomaa kääntyä. Mut sit mennäänkin rantakatu ja käydään se koltoist ykkönen ja koltoist kakkonen. Kattoo minkä näköistä menoo siellä. Kattokas kuinka täällä on tarjokkaita rannalla. Oho, nyt. Oho. Meinais, koska toi tohon topata oikein vai? Mulla on vilkku tänne. Joo, tonnehan se on menossa. 13.4. Siit vois mennä mä. 13. Tässä on moottoripyörä vakraama kahden puolella. Tässä joskus sain 900 sen jonkun. Kävin kokeilemaan semmosen kanssa täällä ajamista, mutta ei se kytkimen kanssa saat vääntää koko aika, niin eihän se mitään ole. Tämmöinen skootteri on niin ehdoton sitten tääkin. Aeroksi 155. Kulkee sen 110 jos tarvii ja 80 on vielä ihan sukkiva ajaa. Ja täällä murkissani tosi ketterä. Joo, mennään tosta nyt sinne 13 ykkösille, kun tultiin. Elikkä me ollaan nyt taas siinä kakkoskadun takaisin. Vohuväliin. Taas ollaan kakkoskadulla, mutta nyt ollaan täällä aika alkupäässä. Tai alkupäässä ollaan vaan tosta South Pattaya Roadilta risteyksestä vähän eteenpäin, elikkä Pattaya tai. Tää on muuten tätä kakkoskatu aika hyvässä kunnossa, että täälläkin on miehenkorkusta putkeen lykättiin tonne kadualle ja sit toi 15 katukin mikä lähtee jostain tosta vähän aikaisemmin. Nää muuten nää oikein puolella olevat isot hotellitkin, ne on taas auki, ne teki jotain remppaa siellä. Yksi on ainakin menossa. Nää on näitä pimeitä isäntien iloheijastimia. Ei täällä ole kyllä kaikilla kyllä valoikaan. Ettei sen puoleen. No niin, nyt koitetaan. Tossa on 13.2 tänne päin ja tosta mennään. Soi 13 alas. Wonderful. Eikö ykkönen on toi ja kakkonen on tuolla toisessa kulmassa. Joo, elikkä soi 13 mennään nyt. Paljon on tota... Pimeällä toi nurkka muuttuu, kun ei huomaa tietysti, kun pitää vähän turhaa vauhtia, kun ajattelin, en nyt ihan kauhean pitkään videoa viittisi tehdä, kun... No, kyllähän osa kattoo nää, ja kiitoksia vaan, niin nää kaikki videot ihan alusta loppuun, ja varsinkin semmoset, jotka on tulos tänne ja on täällä, ja sit mullekin vois kyllä lain pistää, jos haluu jonnekin, mihin on tulossa, niin pistää vaan ihan viestiä tonne meseen tai mihin vaan, ja voisi sitten käydä. No niin, nyt mennään 13.2. Ylös. Täällä on näitä hieromaa paikkoja tässä alkupäässä ja kaverit täällä käy ja kehuu, oli hyvät. No, en viitti niistä itse enempää puhua, kun itse en käytä hieromapaikkoja, joka käy. En ole koskaan vielä käynyt. Ai, no mitä on ollut muutaman kerran, niin Rantsussa vähän jalkoin hierottu. Pitempien kävelylenkkien jälkeen. No
on sit vanha kunnon bodega-baari. Siellä on ja tullut paljon aikaa vietetty. Taas sekaantumaan, eli taas ollaan täällä kakkosella. Nyt tarvitsis kohta koittaa tosta sit oikealle. Mennään ton Avenuen läpitte ja ei ihan vielä. Tästä lähetään. Volkkarikuppila siinä. Ja siinä toisen puolella. Kaikki löytyy. Joo, tässä on villamarketti. Tässä käy paljon ostoksilla jo. On periaatteessa villamarketin joku bonushommakin kuin puhelimesta. En tiedäkö mitä niillä bonuksilla saa, mutta no, nyt on käynyt. Se on käynyt sinne Friendshipis, mikä on siinä vastakkaisella puolella. Kattaja tai tukkomi elektroniikkatavarat on niin kuin yläpuolella saman karun. Joo, sit tullaan tohon 15 kadulle ja mennään siitä tonne Puokaon suuntaan. Ja tääkin katu taitaa olla sillä ja valmis. Täällä tehtiin perkele töitä ja kaivettiin näitä kaikki täältä auki. Ja täällä on sitä miehen kokoista putkea ja nää on just nää betonihommat tähän tehty ihan, tai on ne, niitä oli jo viime talvella paljon, mutta nyt ne alkaa niinku olemaan valmistunut. Jotain täällä on vielä keskeet, mutta katu niinku on periaatteessa valmis ja katu kaivot on. Tässä on hieno hotelli tässä Sentara tässä vasemmalla. Jos joku tänne tulee, niin tohon kannattaa ainakin rahamiesten mennä, se voi olla vähän arvokkaampi. Sitten on suoraan justiin, tää on esimerkiksi jos tulee rannasta, niin 13 katua ylös ja sitten on Avenue läpi tähän 15. Tähän ja tulee tohon suoraan, niin tossa ihan suoraan edessä on toi Nature View -hotelli. Siinä on ihan länkkäri hyvä mennä, ei löydy mitään nettivarausta, ne haluaa valikoida asiakkaat. On tosi hieno hotelli, siinä on huima altaallekin painottaa koko päivä aurinko, ja siellä on mitään edessä siellä auringon puolella. Koko päivän paistaa aurinko siihen. Eikä ole kalliit vuorokaushinnat. Ja sitten on helppo niin kun lähteä mihin vaan. Lavataksit kulkee kumpaakin suuntaan ja siinä vastapuolella on kaikki ATM-t ja 7-Elevenit ja apteekit. Kaikki on siinä ihan kohdalla. Taas, no niin. Siellä on Nordic Baris porukka. Itse meidän Ismokin näkyy vielä oleva. Ismohan on täällä asunut pitkä aikaa. Raymondsia piti silloin aikanaan. Ja ihan kaikki muut tiedäkään mitä hän on. Mitä muuta kaikki hän on tehnyt. Joo, sitten ollaan taas. Kierros tehty. Kiitän kauheasti, jos tilaatte kanavan. Nyt on tullut tosi paljon tilaajia lisää, kun tuli tää ensimmäinen video, niin on porukka tilannut kanavaa ja helpottaa taas mua sitten kamerahankinnossa. Ei tiedä, mitä isoja rahoja tulee, mutta aina se 10 ja 100 joskus, niin taas tarvittiin kamerakalusto uusia. Seuraavaksi on varmaan toi Droneen uusinta. Tai tossakaan mitään vikaa ole, mutta taidaan jättää toisen dronen tänne koko ajaksi. Ei tarvitse kuljetella niitä. Ei tarvitse kuljetella edes takaisin. Joo, sit ollaan Puokaolla. Puokaon market on tässä edessä oikealle ja vasemmalle. Kämpille täältä. Pimeitä kujia. Tässäkin muuten sitten niin tosi hyvä paikka vasemmalla. Tässäkin on kämppi. Kämppi, kuukauskämppi ja Just tässä nyt vasemmalla, niin kuukausikämppiä on vapaana. On ihan kävin viime vuonna tekemään videonkin, että löytyy mun YouTube-kanavalta video sieltäkin. Ja tosi mukava isäntä rouva siinä. Ja sitten tässä edes oikealla, siinäkin näkyy oleva. Ja tää on ihan tämmöistä rauhallista seutua, että varsinkin jos on huono uninen, niin noi on tosi hyviä paikkoja. Eikä maksa paljon, olisiko se tossakin, en nyt enää muista.
ei lähellekään 10 tonnia. Olisiko se ollut 6,5 tonnia kuukausi vai 7 tonnia? Ei ole kallis. Hello! Joo, sit on takasi. Jaa, täällä on joku mennyt niin kovaa vauhtia, että on kenkä jäänyt. Joo, morjesta vaan. 26 minuuttia, jos katsottavaa, jos jaksatte katsoa. Kiitos, moi moi.